kaikille ja tervetuloa 10. luukun pariin. Tänään meillä on taas vuorossa arvonta ja tänään itse asiassa arvonnan palkinto ei ole mitään Sims-lisäreitä, eli ihan joka ikinen voi osallistua, mutta arvonnasta lisää tämän videon lopussa. Eli tässä luukussa meillä on itse asiassa jouluisen mikrokodin rakennusta ja mä en ole pitkään aikaan tehnyt niin kuin mikrokoteja, ihan sikavaikea tehdä mikrokoteja oikeasti. Eli jos joku nyt ei tiedä, niin pitää olla siis, oliko sen lisärin nimi pikkukotikkoa maa tai joku sellainen, niin siinä tulee erikseen, tuossa lukee tommonen sininen teksti tuossa ylhäällä, että olet sijoittanut 30 vai paljon tuossa lukee, en tiedä, 32 ruudusta, niin sulla voi olla siis mikrokodissa 32 ruutua, sit siitä seuraavan pikkukoti ja sit oli joku, mä en muista mikä se on, mutta on niistä kaikista pienin, tässä tulee kaiken maailman etuja, jos niin kun tekee tämmösen minikodin, mä en nyt muista mitä kaikkea ne oli, mutta tänään mä yritän siis tehdä tämmösen vähän erinäköisen pikkukodin, tai siis mikrokodin, ja joo, mä näin siis niinku, kun mä sellasin galleriaa, mä yritin sieltä katsoa vähän inspiraatioa mikrokodeista, niin siellä oli joku tehnyt vähän tämän tyylistä taloa, silleen, että on niinku tommoset, tai niinku, että kolmion muotoinen, tai tommonen vähän jännän näköinen, niin mä säädin tässä aika kauan tän kaa, mut mä yritin siis silleen niinku, että tossa olisi ns niinku lasi, tommoset seinät, sit tonne näkis silleen suoraan, mun mielestä toi vaan näytti niin hienolta, niin halusin itekin kokeilla tehdä jotain ton tapasta, mutta joo, kyllä tästä tulee ihan hienon näköinen, mut silleen vähän ehkä erilainen talo kuin yleensä, mut mä en silleen, että mä yritän kyllä tehdä silleen erinäköisiä taloja, että mä aika usein, kun mä teen jonkun perustalon, niin sit tulee aina niin saman näköinen, niin oli nyt jotenkin kiva kokeilla jotain uutta. Mä olisin halunnut, että tosta olisi näkynyt suoraan tonne noin sisälle, mut siinä oli joku silleen, niin kuin, että seinä tulee tohon, tai se ei ollut edes seinä, vaan se oli toi katon niin kuin seinämä tai silleen, niin mä yritin tässä niin kuin poistaa, että hei, eikö mä saa tota tosta pois, mut siihen piti laittaa vaan pari tuommoista ikkunaa, mä en tiedä, tohon periaatteessa ton katon niin kuin sisäpuolella olisi voinut ehkä tehdä jotain vähän niin kuin pihaa tai jotain juttua, niin se olisi ehkä näyttänyt kivalta, mutta en mä laittanut siihen mitään mun mielestä, ja tossa mä alussa ajattelin, että laittaisin mä kokonaan lasikatot joka puolelle, mut sit mä päätin, että mä laitan tohon päälle kuitenkin vaan tuommoista normikattoa, ja tästä tulee kyllä ihan kivan näköinen, tämmönen erilainen. Sitten loppupuolella mä tajusin, että mä olisin halunnut tietysti laittaa tuohon perustuksiin, mut sitä ei voinut enää tehdä, koska toi katto menee silleen tälleen, niin sit kun mä nostin perustuksia, niin sit se katto jäi sinne niinku alle, niin se näytti tosi tyhmältä. Mä en tiedä, miksi toi ikkuna pukaa silleen, että välillä sinne näki tonne tota niinku alle ja välillä ei. Olisi niin kiva, että olisi lisännyt noissa tasoissa sen, että ton tason alla ei olisi mitään. Voisi tehdä niinku niin paljon paremmin kaikkia tommosia, näyttäisi niin kivalta. Tossa mä yritin se katsoa, että miten niinku, että saisinko mä tonne alle jotain, mutta en saanut. Sit mä vähän vaihoin tosta ikkunaa, laitoin vähän tämmösiä pienempiä, nää on lumisten varten maa lisäristä. Sit mä laitan tuommoista tummaa lattiaa, tai okei, vaaleat lattiaa, mä vaihan sen mun mielestä takas tuohon tummaksi jossain vaiheessa. Ja mä tässä myös vähän niinku halusin leikitellä noilla korokkeilla, platformeilla, että mä laitoin tonne tota eteiseen sit myös vähän semmoista koroketta tai silleen. Mut joo, tässä mä valikoin seinää, sit mä tajusin, että tossa on tota samaa seinää tossa niinku platformiskorokkeessa kun niinku tuommoista seinää, mitä tuolla voi laittaa, mut jossain vaiheessa mä kuitenkin vaihan tonne vähän enemmän punaista seinää, mutta ehkä ulostaisin jättää kuitenkin tuota tummaa seinää, tai silleen, että mä otin tuolta sisältä tuon tumman seinän mun mielestä ulostaa jotain, että tässä nyt on aika paljon tämmöistä pientä säätöä, mutta siis tää ei ole hirveän pitkä video, jotkut oli sanonut, no okei, nyt te toisaalta nyt, kun mä kuvaan tätä voiceoveria, niin mulla on tullut vasta 2 luukkuu YouTubeen, mutta jotkut oli sanonut silleen, niin kuin, että vitsi, kun mä en ehdi katsoa näitä videoita, ehkä vähän silleen, mä lataan kuitenkin tämän videon 6.30, eikö yleensä ihmisillä olla koulut ja työt. No okei, en mä tiedä, jotkut joutuu lähteä sika-ajoissa, mutta yleensä alkaa joskus 8:00, mutta esimerkiksi tämmöisen lyhyemmän videon ehtii kyllä varmaan katsoa aamulla. Kommentoipa tonne alas, että katot sä nää mun joulukalenteriluukut mieluummin aamulla, vai katot sä ne vasta sit, kun sä oot tullut kotiin, vai katot sä ne vasta illalla. Olisi superkiva tietää, että milloin te katotte näitä videoita. Mä ite nukun silloin vielä kello 6.30. Mä yleensä laitan herätykseen siis, ja sit mä tuun kattoo, että onks nää mennyt YouTubeen, että tota, minäkin herään silloin. Ja mä vaan tunkin ihan sikajoulukoristeita. Joku tyyppi muuten kysyi, että olisi kiva, että mä voisiks mä niinku silleen näissä, kun mä rakennan, niin höpöttää jotain muuta. Mutta mun mielestä on kiva silleen välillä höpöttää jotain muuta ja silleen kertoo jotain. Ja sitten niinku samalla vähän niinku kertoo, että mitä mä tässä videolla teen. Vaikka no kaikki nyt näkee, mitä mä teen tässä videolla. Mutta mulle ei ehkä riittäisi juttua niin paljon, että mä vaan höpöttäisin jotain omia juttuja tai silleen.
Mut joo, sitten oliks noin ekoelämässä noin ikkunat, niin ikkunalauta, onks ikkunalauta? Siihen voi laittaa tommosia juttuja, niin mä laitoin tohon kynttilöitä, noin oli superhienoja, ja sitten noin lähtee jossain vaiheessa vaihtoon, koska noin ihan super ison näköisiä tossa, mutta tää näyttää kyllä ihan superhienolta. Mun mielestä oli kiva tehdä tälleen, että kun tää on siis tosi pieni kämppä, mulla oli tosi paljon ongelmia vessan kaa ja keittiön kaa, koska tuolla ylhäällä on noin paljon tilaa, silleen, no noin paljon tilaa, sänkyviä ihan sikan tilaa, mutta tuolla ylhäällä on tommonen ihana pikkuinen pesä. Se on vähän niinku, mikä se on se sanonta? Parvi? Vähän niinku parvi periaatteessa. Mut siihen menee tikkaa. Mä yritin alussa laittaa siihen rappusiin, mutta rappuset vei liikaa tilaa. Sitten mä laitoin tonne sängyn päähän tommosen kylpyläpäivää kynttelikkö seinämään. Ja nyt mä vähän laitoin tohon koroketta enemmän. Mä en nyt oo ihan varma, että kummin päin mä laitoin ton korokkeen tai ton, mutta toi näyttää muista kivalta. Mä testasin täällä jollain simillä. Tää on sen peli joku omasi, mä en muista tän nimeä, mutta mä aina, kun mä teen näitä videoita, niin mä lataan jonkun random perheen ja mä tuon sen tänne. Koska siinä mun luukku ykkösessä, jos te olette nähnyt sen, niin te tiedätte, että mä sille olin rakentanut sitä jotain 4 tuntia tai jotain. Ja sit kun mä menin katsoa sitä, niin kaikki tavarat oli hävinnyt, niin mä nyt tiedän, mikä se syy oli. Koska mä olin siis jatkanut seuraavien rakenteluita, seuraavien talojen. Sit mä olin muuttanut sinne piparkakkutaloon Simin, ja sit mä muutin sen sieltä pois, koska mä niin kun laitoin sen toiseen taloon. Niin se Sim otti kaikki tavarat mukaan, ja sen takia sinne ei jäänyt mitään. Ja sit mä olin vaan normisti rakennellut ja tälleen, ja sit mä en edes päässyt niistä tallennuksista enää taaksepäin. Joten nyt mä tiedän, että jos teillä on sama sille, että te muutatte jonkun Simin pois talosta, niin se luultavasti ottaa ne tavarat mukaan, koska siinä tulee silleen pidäkalusteet tai myynne, että se ottaa ne niinku sieltä pois, joten katsiin lataa aina kirjastoon ne talot, jos te niinku muutatte pois. Mut joo, siinä syy, minkä takia mä tuon tänne aina nyt eri simei, koska silloin mä toin aina samoja simei, niin nyt täällä oli toi joku, mikä ikinä ton nimi olikaan. Ja mä tein tänne vessanurkkauksen tai tämmösen. Mä alussa koitin tehdä tämmösen niinku viistoseinävessat sydämin tohon noin. Mun mielestä näytti hienommalta. Tai silleen, että se ei vienyt niin paljon tilaa tosta niinku keittiöstä. Ja nyt mä vaihdoin tapettia. Tää jää tänne ihan joka puolelle. Eli tämmöstä tummaa puuseinää. Ja sitten tuolla on tommoista punasta. Mä olisin paljon joulusemman näköinen, niin mun mielestä kivempi laittaa tuommoista punaista seinää sisälle. En laittanut sitä ulos, kun se näytti tyhmältä. Tai silleen, että kun mä yritin laittaa ulos, vaihtaa tapettiin, niin sit se vaihtui katonkin sisätapettiin, niin sit mun piti vähän silleen pläänää, että miten mä saan toi näyttää silleen hyvältä. Mutta tässä mä yritin nyt ensin laittaa tähän jotenkin. Mä mietin, että miten mä saan 3 esinettä tähän silleen, että se Sim voi käyttää noita kaikkia. Mutta joo, se ei. Mä en tiedä, että voiko sen saada toimia tälleen. Ehkä varmaan saa, mutta mä jotenkin en saanut. Joten kohta tulee pieni editti, kun mä laitoin tohon ton viistoseinän pois. Koska tässä mä nyt venkslaamaan silleen, että mä haluan tästä tän näköisen. Mutta ihan sika hankalaa. Tai silleen, että tossahan pääsis suihkuun ja pääsis tohon vessaan, mutta toi hana, niin nyt mun oli pakko silleen tehdä tähän vähän enemmän tilaa. Sitten mä kävin tässä välissä myös katsoa netistä, että miten tää neliö vessa toimii, eli nyt te näette, että toisiin pystyy käyttämään eli tolla lailla, jos noin esineet laittaa. Siinä oli pari muutakin järjestystä, mutta mä laitoin tolleen, mutta tolleen kun laittaa, niin siinä pystyy käyttämään niitä. Tähän tulee minikeittiö. Täällä talossa ei siis tule olemaan erillistä olohuonetta, koska tää on niin pieni, tää on yksiö. Mä en tiedä, että miten muilla, mä en asunut yksiössä koskaan, että ensimmäinen asunto, mihin mä muutin omilleen, oli se oli melkein 74-öinen opiskelijakämppä. Mä muutin sinne Jeren kanssa, se oli niinku kolmio, me muutettiin sinne, eli mä en oo koskaan asunut yksiössä. Nyt me asutaan niinku kaksiossa, kiva maks tulee tuolta, toivottavasti ei järsi mun kuvausvaloja. Mun täytyy nyt koko ajan katsoa, ettei se tuu maksua, siis meidän kani, ei kissa. Mutta joo. En tiedä, mistä selitin, niin siitä yksiä jutusta, niin mä en tiedä silleen, että onko siellä niinku erikseen olkkaritilaa. Tai itse asiassa mun veli asuu yksiössä, joo. Sillä ei ole myöskään olkkari erikseen. Et sillä on niinku periaatteessa sänky siinä, ja sitten sängystä kattoo telkkari, jos se haluu. Niin tässä mä itse asiassa vaihoin nyt vähän tummempaa tapettia ja tavaroiden väriä. Tai siis en mä vaihtanut tapettia, vaan lattiaa, mut joo. Vaihoin tänne tämmöstä tummaa ruskeata. Mä en tiedä, mä oon nyt aika paljon, kun mä oon tehnyt näitä rakennusvideoita, niin mä oon käyttänyt tätä tummaa
puuta. Mä oon niinku kuvannut jo etukäteen niinku näitä jaksoja jonkun verran, niin mä tiedän, miltä seuraavatkin luukut silleen näyttää. Mutta joo, niin aika paljon mä käytän tummaa puuta, mustaa ja punaista. Se on niinku semmonen täydellinen kombo näille kaikille väreille. Sopii ihan superhyvin yhteen mun mielestä. Ja joo, toivottavasti muuten maksee nyt oikeesti tuuttua, koska mulla on green screen tässä takana. Ja se jos tulee, niin se työntää varmaan toivottavasti kautuu mun päälle tai jotain. Mut joo, tänne tulee näitä ihania joulukoristeita. Toi on ehkä mun lemppari näistä vuoroajat lisäristä, niinku joulukoristeista toi tota, mikä ton nimi nyt onkaan, juhlaköynnös vai mikä ikinä nyt olikaan. Mut toi vaan näyttää niin superkivalta. Sit mä vaan tungen ihan sikaan tonne, koska niinku justiinsa näiden sävyjen kanssa sopii myös tosi hyvin tää vihreä, mikä on tosi paljon näissä kaikissa jutuissa läsnä. Mä en laittanut tänne joulukuusta, koska täällä ei ollut tilaa joulukuuselle, eli joudutaan tyytyä näihin tämmösiin kaikkiin muihin koriste-esineisiin ja tämmösiin, mutta nämä on myös tosi hienon näköisiä kyllä. Ja joo, sit mä laitan vähän näitä. Nämä on tästä ilmaisesta juhlalisäosasta tai jutusta. Mä laitan noita tonne ja sitten tota, mitä mä laitoin. Tää oli joku, mä en tiedä mikä toi on, mutta joku kalenteri tai sit se on vaan siis tommonen kyltti tai joku tommonen puupalikka seinässä. Ja joo, sitten laitan tämmönen taulu, vessapaperirulla, kumpa sen sais mustaks, tai no en mä tiedä, tai vaikka harmaat vessapaperirulla, tiedä, myydäks mustaa vessapaperia. Okei, en ole kyllä koskaan nähnyt, mutta semmosia, missä on eri kuvioita, niin mä oon nähnyt ja semmosia kivoja. Mut joo, sitten eteispöytää, eteismattoa. Mä käytän ihan sika paljon aina noit samoja mattoikin. Pikkukotikamas, tää ihana kynttiläjuttu. Oli pakko laittaa toi tohon, koska toi näyttää niin hienolta ja noi värit sopii niin hyvin yhteen. Mun lempikasvi, totta kai. Sitten vähän kynttilöitä lisää tänne. Kohta tää on jo valmis, mut lisää kynttilöitä vaan joka puolelle. Sitten mä vaihoin vähän näitä ikkunoita alhaalta, vaihoinko mä tuot ylhäältä, en kai, mutta vähän silleen tummemmaksi, että on tota aidankin mä vaihoin vähän tummemmaksi. Ja sitten vähän lisää joulukoristeita tänne joka puolelle. Mun mielestä tää vaan näyttää superkivalta. Tää on semmonen niinku ei liian joulunen, mutta on täällä aika paljon niinku noita joulukoristeita. Ja joo, sit tohon tulee tommonen savupiipputsydeemi ja tota sitten mä lasken ilmeisesti noita kattoja pikkasen. Mä yritin säätää ihan sikana. Siis mä kerron teille fun fact, eli mä siis tein tän pihan. Mä tein tästä ihan erinäköisen, mut sit mun mielestä näytti rumalta, joten nyt te, niinku, tässä näkyy se, minkä mä tein niinku uudestaan. Eli mä tein tästä kerran, mä laitoin tuohon lisää kattoa ja terassia ja kaikkea, ei terassia, mutta siis semmoisen katokseen ja kaikkea, mutta se näytti rumalta, niin sit mä päätin, että mä puran sen ja sit mä laitoin tuohon savupiipun ja sit mä laitoin tätä debug-aitaa. Tää aita on ihan superhieno mun mielestä, toi on niinku peruspelistä. Sit mä laitoin tuohon joulukuusen vaan tolle, että se on vähän joulusen näköinen kuitenkin. Ja sitten mitä muuta, jotain tämmösiä kasveja mä vaan tungen tänne ja sitten kohta tuohon tulee semmonen tota pöytäjuttu, ja mä ajattelin laittaa siis tähän kiviin, ja sitten mä ajattelin, että olisi kiva rajata toi niin kuin meidän jalkakäytävä, ei se ole polku, mikä toi menee tonne ovelle, niin olisi kiva rajata se myös jollain kivillä, niin kohta näette semmoisen todella kivan häksin, mitä voi käyttää, jos on siis jos on peruspeli. Jos sulla ei ole peruspeliä, niin sä et varmaan voi pelaa, mutta siis näitä, noin debug-itemeitä menee aika kauan ettiin noin, mutta noin jotain lahjapaketteita jotain, mutta toi näyttää ihan kiveltä, niin mä suurannan jokaista niinku yhden suurannuksen verran, yhden napin painalluksen verran, ja sitten niinku toi näyttää hienoa. Voi tehdä tommosia erilaisia istutuksia, tai sit tommost niinku tommost reunajuttua, ja sit vähän näitä totta kai. Noi nyt näyttää ehkä vähän silleen tyhmältä tossa, koska ne ei mene tuolta jostain kohdasta kokonaan, mut joo, sitten, koska mä laitoin tonne taakse tommosen kuusen, niin mä päätin, että mä laitoin tohon joulukuusenkin silleen sisälle tommosen, että se vähän näyttäisi samalta, että se mätsäisi. Ja sit mä mietin tosi paljon, että mitä mä tänne laitan. Mä päätin vaan laittaa pari tämmöstä puuta. Ja sitten mä löysin näitä valopuita, niin mä päätin, että mä laitan noin valopuut niinku tommosen puun sisälle. Toi mun mielestä näyttää ihan hienolta. Ja sitten mä laitan vähän noit jotain koristeita tänne uloskin. Ja nyt se on valmis. Eli tästä ei tullut mitenkään hirveän ihmeellinen talo. Että on aika tämmönen perus. Ja en mä nyt tiedä, että kuinka tyytyväinen mä ehkä oon tähän silleen ulkoasuun. Mut kyllä tästä tuli ihan kivan näköinen tämmönen erilainen. Mä tykkään tosi paljon tästä sisäosasta. Tästä kuvakulmasta näyttää ihan hienolta, mutta mä jotenkin paremmin osaan ehkä tietysti niinku sisustaa, kun rakentaa talojen ulkopuolelta. Että kyllä silleen harjoittelu tekee mestariksi silleen, mutta aika usein mä tota ainoastaan tykkäilen sisustaa. Sen takia mä aina latailen teidän tekemiä taloja. Eli jos haluat osallistua
osallistuu johonkin mun videoihin, niin laita galleriaan sisustamaton talo ja laita siihen hashtag Nedde sisustaa, niin sit mä löydän niitä taloja sieltä, niin mä voin sisustella sitten teidän tekemiä taloja. Mutta tästä tuli mun mielestä superkivan näköinen, mä tykkään tosi paljon tästä makuuhuonetilasta. Siinähän ei erikseen ole yöpöytää, mutta leikisti vaikka kännykän tai jonkun voi laittaa tuohon ikkunalaudalle. Tää vaan näyttää ihan superhienolta. Kertokaa ihmeessä, mitä mieltä te ootte. Mun mielestä niin nämä kaikki värit ja tämmöiset, nämä sopii tänne mun mielestä tosi hyvin. Ja en mä tiedä, mä rakastan sisustaa joulu näillä jutuilla. Nämä on niin hienon näköisiä nämä kaikki tavarat. Ja ehkä tulee vähän itsellekin joulufiilistä, kun tässä rakentelee niin paljon joulujuttuja. Mutta lisää on tulossa kaikkea mielenkiintoista rakennusjuttua, kaikki erilaisia, no ei ehkä ihan haasteita, tai itse asiassa on tulossa haasteitakin, mutta vähän semmoisia erilaisia rakentelujuttuja, mitä mä en ole koskaan tehnyt. Mutta jos tykkäsit tästä videosta, heittäkää peukut ylös. Palkintona tässä arvonnassa on joululahjapaketti multa. Mä siis ajattelin arpoa mun kangaskasseja, eli mä tilasin mun verkkokaupassa 3 kangaskasseja. Tässä on kuvat niistä, miltä ne näyttää. Eli randomisti jonkun näistä voit voittaa, ja mä ajattelin sinne lisäksi lisätä myös esimerkiksi jotain suklaata ja sit vaikka mun nimmarin. Eli jos sä haluat jonkun kivan joulupiristyksen mahdollisuuden voittaa mun kangaskassine jotain pientä ekstraa, niin kommentoi alas, että sä oot mukana arvonnassa, tykkää videosta ja tilaa mun kanavaa. Tää arvonta toteutetaan samalla tavalla kuin viime arvonta, eli sunnuntaihin saakka aikaa osallistua ja 15. päivä selviää sitten voittaja, eli kannattaa tsekata se luukku. Mutta muistakaa kommentoida tuonne alas, että oot mukana, tilaa kanava, tykkää videosta, onnea arvontaan!